Suomen ja Kiinan tämmöinen energiayhteistyö. Niin, parikymmentä vuotta. Että öljykeskusta pitää olla jotain sitä sun tätä. Ja se on aina ollut. Kai Mykkänen. Sä oot lähdössä taas viime hetkien kiertueelle. Mitä vielä on edessä? Mitä on vaikka kuntia kierrät viikonlopun? No nyt ollaan tässä Ratatientorin ympäristössä nappaamassa noita Espoosta ja Vantaalta tulevia. Ja sitten meillä on Myyrmäellä. Myyrmäessä on Paulutorilla isompi tilaisuus. Sitten on Sellossa, Leppävarassa tänään semmoinen arvon tilaisuus. Kauppakeskus sisällä saa kuule tavata ihmisiä ihan vapaasti. Ja siellä pyöritään. Ja sitten on Isomenaa ja Tapiolaa ja Kauniaisia. Ja kyllä tässä painetaan loppuun asti. Että tässä tultiin jo itse asiassa tänään. Oltiin ennen 7 tuolla Järvenpää asemalla. Ja sieltä tuli junalla sitten tähän Jaanin paneeliin. Että... Millä teemoilla sä tulet, mikä on sun pääviesti, kun sanot pikahissipuheen, niin mikä sun hissipuheen sun, kun se tapahtuu? Työn ja yrittämisen pitää kannattaa, alennetaan työn verotusta, toinen on turvallinen ja avoin Suomi samalla, ei pois sulkevaan nationalismiin, mutta jos täällä törttöilee, niin ulos, ja kolmas on rohkeasti päästöttömään tulevaisuuteen. Mikä on merkittävin saavutuksesi nyt viime vaalikaudella ministerinä? No, koen kyllä, että se, että hallitusneuvottelussa saatiin esimerkiksi kivihiilen kieltolaki ohjelmaan ja fossiilien puolittamista, niin se oli hyvin merkittävä, missä olen ollut mukana. Ja nyt sisäministerinä niin se, että me ollaan siirretty ennaltaehkäisevään ja nuoriin kohdistuvaan työhön enemmän tulossopimuspainopistettä ja rahaa, 50 uutta lähiöpoliisia tämän vuoden alusta, yhteistyöt sosiaalityöntekijöiden, nuorisotyöntekijöiden koulujen kanssa, niin se on ollut sellainen pidemmällä ajalla näkyvä muutos. Mahtava kai. Kiitti. Go, go, go. Kysyä, oliko sulla jotain mahdollisia sisäministeriä?